Kesäkuussa 1995 MTV3 järjesti kilpailun, jossa etsittiin uusia pop-kykyjä. Kiitorata-ohjelmasta nousivat pinnalle muun muassa Anna Eriksson ja tyttöduo Nylon Beat, eli Jonna ja Eerin. Harva uskoi, että kahdesta nenänsä honottavasta pikkutytöstä jalostuisi menestystuote. Nyt Nylon Beatin tarina on kuitenkin lopussa. Lopettamispäätös syntyi jo vuosi sitten, kun kaveruus ei enää toiminut ja kun työnteosta hiipui hauskuus. Jäähyväissanoja tapaillaan seuraavassa. Kuinka kauan te olette laulanut nyt yhdessä? No, me ollaan laulaskeltu aina huviksemme koulun pihalla ja kavereiden seas joku, olisiko 4 vuotta yhteensä. Onko teillä ollut keikkoja ennen tätä? Ei ole, että on ihan ensimmäinen. Uskaltaisi kysyä, että minkä ikäisiä te olette? Joo, me ollaan molemmat 17 vuotta. Eli Nylon Beat nousee nyt kiitoradalle maistelemaan makeaa. Kun te aloititte 8 vuotta sitten, niin saitteko te viisaita ohjeita alan konkareita? Ei me tunnettu ketään. No tietenkin onhan, voi sanoa, Risto Asikainen ja Jukka Vainio alan konkareita, mutta ei ne mitenkään sillä lailla neuvonut. Että, tai emme kuunneltu. Niin. Heidän kyllä ei oikein puuttunut meidän tekemisiin. Siis silleen, mihinkään keikkailu eikä mihinkään paitsi jotenkin biisi, tekemällä biisejä. Me ollaan ikinä sillai, niin yritetty olla kunnollisia ja hirveitä esikuvia ja semmosia, niin kuin, että tehkää niin kuin me teemme ja sitten olisi tullutkin jotain yllätyksiä, jotain bileiltoja tai jotain, vaan me ollaan oltu ihan suoria, että hauskaa pidetään ja usein ja se ei ole mikään salaisuus. Eikä me muutenkaan ole se, mulla niin kuin, se tuntuu hirveän usein, että meitä pidetään, niin kuin, kun me ollaan niin bändi, että ei yleensä niin kuin bänditkään ole silleen niin kuin, niin kuin otsikoissa välttämättä skandaaleissa. Onko koskaan ollut pelkoa siitä, että kaiken pyörityksen keskellä jalat ei pysy maassa? Meni liian lujaa. Ei mulla ainakaan mitään pelkoa ollut. Kyllä me ollaan välillä opittu. Mutta mun mielestä pitää aina välillä ollakin se, että kuvaa sitten muistaa palata takaisin sinne maan pinnalle. Kyllä se joku sen nopeasti palauttaa, jos alkaa olla liian hyvä fiilis, niin se kauan meni. Mun mielestä kuuluu siihen, että jos joku asia, jos me saadaan vaikka platinaa jostain levystä, niin mun mielestä meillä on oikeus olla onnellisia ja ylpeitä siitä asiasta. Brittiläinen rockmanageri Jason Jules kävi 3 vuotta sitten opastamassa suomalaisia musiikin brändäyksissä ja manageroinnissa. Hän totesi Nylon Beatin vientikelpoisuuden hyväksi, mutta duon kansainvälistä uraa ei koskaan saatu polkaistua käyntiin. Meillä on niinku ihan hirveä hinko nyt päästä, niinku, kun päivällä on täällä oltu, haluttaisiin mennä niinku ulkomaille. Unelma ulkomaista elää edelleen, vaikka haave ei olekaan enää yhteinen. Esimerkiksi Nylon Beatissa meillä ei enää todellakaan ole. Jos nyt joku olisi soittaisi sillä että niin, että tulisitteko tänne esiintymään tähän ja tähän juhlaan, sillai, joutuisi kyllä, siis tietenkin jos sieltä tulisi joku maailman mahtavin tarjous, niin joutuisi ehkä vähän miettimään, mutta en mä usko, että me lähdettäisiin niinku missä niin kuin, hinnasta, mutta kyllähän nyt varmaan on aina haaveena. Kuinka haikea on jättää Nylon Beat? Me kysytään tätä koko ajan, mutta ei voi tietää. Niin. Ja tai miten meille tulee ikävä. Niin, sen ei näkee. Voi tietää. Niin. Sen näkee ensi vuonna. En oikeastaan ajateltu sitä, että ollaanko pinnalla vai ei. Että miten vaan huvittaa enää. Niin, että me tehtiin kumminkin niin kuin yli vuosi sitten jo niin kuin päätös, että me lopetetaan. Että me tiedettiin, että tämä on sitten viimeinen levy, mikä tehdään, mikä me tehtiin. Ihan oikeasti siitä syystä, että kun se ei enää toiminut. Se on semmoinen, niin kuin, että me oltiin jo kasvettu erille. Ei tai jotain hauskaa. Niin, että ei se niin kuin, että kaikki mitä esimerkiksi Jonna halusi tehdä, niin mä en tai toisinpäin. Niin kuin, että se ei vaan, ja sitten jotenkin niin kuin lavallakaan jotenkin ei niin kuin synkannu enää. Niin. Haluttiin tehdä eri juttuja ja
ja sillä lailla, niin että ei sitä oikein sillä lailla. Totta kai se on kiva, että me lopetettiin sillä lailla, että ei ihan hirveä floppi ollut toi 12 apinaa levy, mutta niin kuin... Mä veikkaan, että myös kui huonosti meni, niin emme sen takia olisi lopetettu. Ei niin. Syksyn aikana Jonna ja Eerin ovat esiintyneet revyissä, jota he pitävät lempeänä totutteluna Nylon Beatin jälkeiseen elämään. Niin, no, se oli meidän ensimmäinen kerta, kun me tommosissa oltiin. Se oli ihan kiva, kun me saatiin tehdä se yhdessä. Uusi juttu, pehmeä lasku. Mutta kyllä varmasti varmaan ihan siis ei ole mitään, mitä niinku voisi sanoa ei, mitä tällä alalla on. Musaa. Niin mun mielestä mitään, mitä me ollaan tehty, niin ei mulla ole sellainen fiilis, mä en ikinä enää tee. Niin. Ehkä juontaminen, mutta ei silläkään voi sanoa ihan täysin, että ei. Mutta se vaan niinku tuntui vähiten, mitä me ollaan tehty, niin omalta tullut. Niin. Te haluaisitte sanoa teidän faneille? Mä oon niin huonoja tässä. Mä oon ollut 8,5 vuotta huonoja tässä. Me ei ole vieläkään opittu mitään. Varmaan kiitos. Niin, niin kiitos on joo. Niille niin. Kohdallaan. Me rakastetaan teitä. Eikö kaikki aina sanoo noin? We love you. Yeah. Love you.